Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa ei olla kalastamassa, vaan pillittämässä pyytöjä teeripassissa. Ja täällä on aika hämärää vielä, kuten kuvasta näkyy. Puoli tuntia ollaan oltu passissa. Ei ole vielä mitään lintuja näkynyt. Laitettiin 2 houkutuskuvaa ja iskä puhaltelee se teeripilliin. Tuolla on teeri. Sinne jäi. No niin, nyt tuli hyvä teeripaisti. Sitten pyytö pillittämään. Ei tullut teersä eikä pyytä tänään, vaikka näin 2 teeriä tuossa aika lähellä, ukko ja akka teeri, mutta tähän tuli joku vika tähän mun haulikkoon. Ei toiminut, vaikka yritin ampua, niin pitää koittaa pyytää joskus vähän myöhemmin ja toivottaa, että on parempi onni sitten. Ja nyt pitää lähteä mökille syömään.